No, aika onnellinen. Muutama asia, minkä takia yhteisö oli hieno, älyttömän hieno tunnelma. Saatiin kaikki tuki, mitä voi pyytää varsinkin tuossa ottelun lopussa pelin jälkeen. Näitä me tarvitaan, jos me halutaan rakentaa niin kuin semmoinen loistava yhteisö tänne Interiin ja on hieno nähdä, että se on kasvamassa isommaksi ja isommaksi. Ja sitten tietenkin ottelun lopputulos, 2 tehtyä maalia, 0 päästettyä, loistava suoritus joukkueelta. Ja ehkä sitten valmentajana vielä niin pystyttiin pelaamaan niin kuin omalla tavalla huippujoukkuetta vastaan. Vaade on kova, mutta pystyttiin tasaväkisesti pelaamaan ja ansaittiin myös voitto myös tänään, että sen takia tosi tyytyväinen, miltä se näytti. Ja sitten tietenkin ehkä miksi näin pääsee käymään. Pelaajat on sitoutuneita. Ja sitten mulla on valmennustiimissä loistavaa osaamista, jotka panee joka päivä kaikkensa peliin ja sitten se voi parhaimmillaan näyttää tuolta. No ei siinä. Keskittyy seuraavaan hetkeen ja että mitä vaihtoja mahdollisesti pitää tehdä ja kenen tulee niin sanotut kilsat täyteen ja tarviiko tehdä jotain muita muutoksia. Että kyllä siinä eletään niin kuin koko ajan sitä hetkeä ja sitten jos tulee joku tai päätetään, että kohta mahdollisesti nämä vaihdot, niin sitten tietenkin kommunikoi valmennustiimille, jotka on vastuussa erikoistilanteesta, ne tietää, että tämmöinen ehkä on tulossa ja nämä on tulossa mahdollisesti sisään ja se on sitä perustyötä, eletään siinä hetkessä myös siinä penkillä ja eipä siinä paljon eihin miettiä, että mitä jos jotain tapahtuu tulevaisuudessa, että se on oikeastaan se, minkä olen itse oppinut, että ei kannata liian aikaisin miettiä yhtään mitään muuta kuin sitä, mitä ollaan tekemässä. Ensinnäkin luulen, että ei kummallakaan joukkueella mitään isoja yllätyksiä. Et tietenkin pelattiin yksi peli, tiettyjä asioita varmaan korjasi molemmat joukkueet. Yritettiin vaan tehdä vähän selkeämmäksi asioita puolustettaessa ja mitkä ne meidän mahikset, että selkeyttää myös, että kun päästään prässien ohi, mitkä mahdollisuudet meillä on sitten tai voitetaan riistojen jälkeen. Ja painotettiin myös sitä, että meidän pitää pyrkiä pelaamaan niillä omilla ehdoilla niin paljon kuin mahdollista. Ymmärtäen se, että siellä on myös hetkiä, että joudutaan puolustaa syvällä. Vastustaja erittäin haastava, varsinkin meille puolustaa, mutta onnistuttiin siinä tarpeeksi hyvin. Ja siihen nähden, miten haastava se on, niin oikeastaan loistavasti, että saatiin aika vähille superpaikoille jäämään vastustaja. Meillä oli itselläkin siinä vielä muutamia lisää, mutta onnistuttiin siinä, että joukkue luotti itseensä kaikki pelaajat ja sitä kautta sitten pystyttiin pelaamaan omilla keinoilla aika paljonkin ja pystyttiin olemaan vaarallisia. Ei siinä oikeastaan mitään taikatemppuja tarvittu. Ei pitäisi olla mitään loukkaantumista. Eiköhän se ollut vaan. Ei pitäisi olla mitään vakavaa, eiköhän me olla viikon päästä valmiina, että hän on pelikielossa nyt tuosta Veikkausliigasta. Ehkä ensimmäisessä pelissä vastustaja ei saanut, niillä oli ehkä muutama paikka enemmän, olisi voinut tehdä enemmänkin maaleja, toki meillä myös. Ja toisessa pelissä sitten pystyttiin ehkä vähän parantamaan omaa peliä ja pysyi edelleen vaarallisena, että sitten saatiin niitä maalipaikkoja ja pystyttiin tekemään enemmän maaleja. Siihen se kumminkin ja sitten ehkä semmoinen yksityiskohta, että varsinkin omassa boksissa tulee paljon keskityksiä, laadukkaita pääpelaajia, niin pystyttiin se puolustamaan todella hyvin. Muistan, että siellä olisi juuri semmoista ensimmäistä kontaktia ollut vastustajalle, joka olisi päässyt vapaana puskemaan tai semmoista selkeät maalipaikkaa. Niitä oli muutamia vielä Istanbulissa. Että se on kumminkin ne boksit semmoiset, mistä pelit voitetaan tai mistä ne maalit yleisemmin syntyy. Niin se ehkä sitten antoi sen mahdollisuuden meille sitten onnistua myös toisessa päässä, mutta se ehkä semmoinen yksi yksityiskohta, joka oli tärkeä siinä ja onnistui. Kiitos paljon. Kiitos.